Morjesta kaikille, nyt jatketaan tätä rushimista, ja tässä on rushittu aika huolella. Otetaan täältä tällainen tehtävä. Meillä on Clan Gamesit menossa, 3 staariaa TH6:sta, eiks me toi saada? Mulla on täällä tällainen pieni ongelma, että mulla on täällä 2 baraksia upissa. Tarkoittaa sitä, että se on tosi hidasta. Mä rupesin katsoa, niin mä en oo saanut. Nyt mä saan hiilerit tosta auki ja tonne taitaa tulla. Joo, sinne tulee visardit parhaillaan tuohon 1 baraksiin ja mä pistin kulkaa ja töllin uppiin. Tää on ihan kesken tämä kylä, mutta rushimista. Eli klaanilinna mä tein, labra mä tein, siellä tulee pallot siellä tulee, mä en tiedä. Jaha, täällä saisi visardikin jo upittua. Mä luulen kyllä, että nämä gigantit on seuraava. Kurkustakeroo. Joo, mutta täällä jäi kaikki kesken, niin kuin kaikki nämä keräimetkin on jopa kesken, mikä on mun varmaan tärkein mun mielestä, mitä pitäisi uppia, mutta nekin jäi tonne kesken. TH7 tulee, nyt sen huomaa tämän russimisen. Tuossa alemmilla THL oikeastaan sitä russimista ei niinkään tapahtunut, tai sitä ei, hetkinen, valittiin mä sen tehtävä, valittiin, mennään etsiin. Eli tuossa alemmilla THL ei russimista niinkään, niin hirveästi sitä ei saanut aikaiseksi, että siinä oli sellaisia välttämättömiä uppeja, mitä piti suorittaa, mutta nyt tässä TH6, TH7 varmaan tulee vielä järkyttävämpää russimista, niin se on tosiaan niin, se vaan menee niin nopeeta, jos haluaa, että oikeastaan tuossa alemmilla THL se russiminen on mahdotonta sillä järkevällä tyylillä yrittää russia. Nyt tuli kyllä, mä en kyllä tästä 3 staaria saa, en näillä joukoilla. Katsotaan, jos se onnistuisi. Tuolla on nois plassit nimittäin keskelle. No ei me tähän mennä. Etitään sellainen, mistä me saadaan se 3 star, niin kuin tämä olisi ehkä vähän miedompi vaihtoehto. Tuollakin on kyllä klaanilinna ja ei mikään kummoset luutit. Mutta joo, nyt tässä tulee, varmaan viikonloppuna tulee jotain, mutta sitten tulee pitkä break. Tulee pitkä break. Hetkinen. Mikä tää? TH7. Te olisi tehnyt mieli ottaa sieltä 1 tähti, mutta ei pysty. Ei pysty. Mikäs tää? Kolkata Knight. Ei me tohonkaan mennä. Etitään nyt täältä rauhassa sellainen. Tietysti jos tässä tulee joku aivan älytön, joku alempi TH, niin hetkinen. Onko ne keräimissä? Ne on kaikki keräimissä. Se olisi TH8. No, ei me totakaan oteta. Siinä olisi ollut kyllä kivat luutit, mutta jätetään ottamatta. Etitään nyt tää Clan Games-juttu ja nyt se löytyy. Nyt se kuulkaa löytyy. Ja tuossa on Wizard Tower 1. Splashi on tuossa ulkona. Tuolla. Ja täällä on tietysti klaanilinna, mutta aivan älyttömät luutit. Tehdään niin, että otetaan toi tosta ensin, katsotaan toi klaanilinna, sitten mennään täältä ballbreakerilla sisään, tästä näin, ja yritetään saada systeemit kasaan. Katsotaan ensin toi klaanilinna. Siellä ei ollut ketään. Okei, sitten otetaan tämä homma haltuun. Saadaan toi pois, niin me ollaan aika hyvin messis. Sitten lähdetään täältä. Katsotaan vähän, miten tää homma lähtee sujuu. Noin. Pannaan healingi toho. Meillä on tosiaan tullut toi healing spelli. Se tulee olemaan aika hyödyllinen. Tai se on hyödyllinen. Laitetaan tuolta. Me saadaan toi mortari vaan pois. Se kun saadaan, niin mä luulen, että ei ole huolta huomisesta sen jälkeen. Eikö se mennyt se, eikö meni ne seinästä läpi? Äkkiä hiiliä noille, saadaan noit pysymään elos, vai pysyykö ne ton hiilin avulla? Just ja just. Näköjään aika tehottomia ovat noi giantit level 2:lla, vai mikä leveli ne nyt onko.
Toi tykki, no se saa olla. Ei tästä lanaa kyllä tuu. Ei me saada tuota mortaria pois. No ei se mitään. Tuli luuttia ja tulee yksi tähti. Bäh. Tää oli huono. Tää oli huono meidän Clan Games juttua ajatellen. Pannaan nyt tosta, jos saatais toi. No ei todellakaan saada toi niin väkevä tykki, että sampuu singlesotilla noin kaikki meidän. Kaikki meidän vermeet, katsotaan ehtisikö tuo väistää jotenkin ihmeellisesti kaikki mitä ampuu. Ei ehtinyt, okei. Okay. Ihan kivat luutit, 100 tonnia, 160 tonnia ja niin poispäin. Meillä on tosiaan noin baraksit tuupissa, että tää tuotanto on todella hidasta. Mitä tää menee tää armeija? Me ei nähdä sitä, mutta siihen menee tosi kauan. Sitten mennään vetään toinen hyökkäys. Katsotaan sitten vielä tuota kylää tämän jälkeen, jos mä sieltä löydän jotain mainitsemisen arvoista. Siellä oli kaksi mortaria, ei kiitos. Meillä on kyllä pallot tässä setissä, että pari kakkoslevon pallo. Ne on kyllä niin huonoja. No ei niinku saa mitään aikaa. Mä katsoin niin yhtä keräintä yksi pallo, niin se tiputti 5 pommia. Ja se oli ihan low level keräin, että se ei ollut niinku mikään. Se oli niinku tyyliin tollanen. Kultakaivostus, niin se tiputti 5 pommia siihen, että ei nuo pallot kyllä. Tietysti jos ei siellä ole mitään ilmaa kohdistumaan, niin sittenhän ne on loistavia, mutta niin kuin, on ne niin tehottomia nämä matalan levyn pallot, ettei niillä kyllä mitään vakavia hyökkäyksiä suoritella. Ne on nyt vaan fillinä tossa, että saadaan vähän maistella. Siinä olisi TH7 ollut snaippina. Nyt olisi kivat eliksierit ja tosi pehmeä. Onko toi muuten TH? Onko se toi TH6? Nyt en kyllä tunnista. Mä vaan ihmettelen sitä, kun täällä on. Ei, on täällä kaksi mortaria. On täällä kaksi mortaria. Eiköhän toi ole TH6. Lähdetään kokeilemaan. Katsotaan, otetaan toi CC. Siellä ei ollut ketään. Hyvä. Nurkkaroippeet sitten mennään tosta läpi. Ja. Olisi tietysti voinut tehdä kahteen kohtaan noin röörit. Tää nyt menee vähän näin. AD on tuolla syvällä. Laitetaan noille hiili. Mä haluan, että noi säilyy hengissä todellakin. Hyvä, ne menee tuohon mortarille. Mortarille laitetaan tonne vähän väkeä. Jaa, no ei vitti heti hiilata. Onks toi mortari paha? Laitetaan toho hiili, jos siitä olisi hyötyä. Toivottavasti tää nyt oli sitten TH6. Mä en nimittäin tunnista. Mut mun mielestä tää oli, kun tuolla oli kaksi mortaria. Toivon mukaan. En tiedä. Katsotaan. Pian se nähdä. Mikä TH tää on. No ei se nyt katastrofi oo. Ei tää nyt niin vakavaa. Mä muuten jo näin klaanis. Mikähän tää oli? Tää oli joku. Mä enää muista koko klaanin nime. Mut oli nyt mikä oli, niin tää on yllättävän vilkas. Täällä oli eilenkin 10 tyyppiä onlineissa. Tää on niinku aika matalalevuneen klaani, että mä olin vähän ihmeissään, kun mä tulin tänne ja saan nähdä, kuinka kauan ne pitää mua täällä. Tähän on russi base, niin se voi olla, että ei. Ja sen jälkeen voi olla vähän vaikea löytää mihinkään tietä, että. Mä nyt ei näy tuonne, mä olisin halunnut näyttää noiden pallojen tehottomuuden, mutta ei tässä nyt näe, kun tuolla on miljoona muuta. Sitten tuli lana. Ei oikein palloista ollut hyötyä. Jes, se oli TH6. Noin. Täällä rupee. Katokaas, mä oon ykkösenä. Tosiaan tää klaani, niin katotaas, mikä tää on. Riviet Prime. Klaan, että on täällä nyt jotakin. On täällä jotakin, mutta niinku tällaista TH9 ja TH8 ja tällaista perusporukkaa. Sitten on muutama pikkukylä.
mutta nämä on innokkaita sotimaan ja mäkin pääsin nyt tänne sotaan, että saa nähdä. Mä katsoin vähän täällä, täällä on joku vastus, mikä tää oli aivan joku filli kyllä todennäköisesti. Katsotaan menee oikeaan suuntaan, no eipä tietenkään. Katsotaan mikä tässä olisi seuraava. No tässä voisi olla aika kiva kohde sodassa hyökätä. Mutta no ei toikaan nyt paha. Kyllä täältä löytyy kohteita. Joo. Mä ajattelin vaan, että mä en välttämättä saa. Mitä? Näinkö mä oikein? Joo, täällä on jo löyty tappeja näköjään. Kylät ei ole näkyvissä edes niin. Okei, no ei siinä mitään. Mutta niin, tosiaan tää nyt tulee teho 7:lle. Näkeeköhän? Ei sitä näe tästä. Mäpä katon nopeeta teille, että mitä TH7 tulee, niin saadaan se tähän. Mä en nyt löytänyt, mitä TH7 tulee näin pikaisella googletuksella, mutta sieltä tulee ainakin Teslat. Sitten tulee yksi Army Camp lisää, mikä on todella iso juttu. Täällähän on vaan 3 Army Campia tässä jutussa. Ja sitten tulee Darkki-hommat, eli se alkaa tässä TH7. Sitten tulee... Mitäs muuta sieltä tulee? Sieltä tulee vaikka mitä. Varmaan tulee muureja vähän lisää. Ja mä en oikein tarkkaan tiedä, mitä muuta sieltä tulee. Mutta sieltä tulee tosi paljon juttuja. Niin kuin tämä TH6 oli ihan tosi mitään sanomaton verrattuna TH7. Että mä nyt upin tässä, mitä mä ehdin. Tässä on vuorokausi vähän reilu aikaa. Ja katsotaan, mitä kaikkea mä saan. Mä luulen, että että mä upin näitä, ehkä. Mä haluan hyökätä vähän muillakin kuin kianteilla, että rupeaa tulee jo vähän sellainen olo, että eiköhän nää ole jo nähty. Sieltä on tulos uudet joukot. Nyt mä muuten nähdään. 36 minuuttia menee vielä tuon settiin, että tää on kyllä hidasta. Yhdellä parakilla mennään. Mutta jatketaan harjoitelmia ja tää oli tällainen pikavideo. Viikonloppuna tulee todennäköisesti vielä video tuosta, kun tuo saadaan teho 7:lle ja siitä sitten jatketaan, mutta tämä oli tässä. Kiitoksia, kun katsoitte. Se on.